Moro moro! Hei, mä ajattelin, me tultiin Kassun kattoo Tanskaa. Kassu on siellä. Moro moro! Mä ajattelin kuvata täällä Moosen GoPro pienen V-login tästä meidän reissusta. Me kuvataan Kassun kanssa myöskin Mandemille täältä vähän juttuja. Tulee ainakin V-logi ja sit jotain muuta spessua. Niin mä laitan tähän description niin niitten linkit sitten. Käykää kattoo sieltä sitten, mitä me ollaan kuvattu. Mä olisin aloittanut tää aikaisemmin jo, mut piti herätä tänään joskus 4:00, enkä mä oikein nukkunut yöllä. Ja ei sitä oikein jaksanut lentokentällä tuolla Suomen päässä kuvailla, niin nyt me ollaan jo Tanskassa. Me ollaan Köpiksen lentokentällä. Ja tämä on mun eka kerta täällä. Siisti mesta. Ja me löydettiin spotti tästä. Niin. Tähän voi vetää tälleen. Ja sit tänne. Kassu demonstroi siinä teille. Niin, otetaan varmaan vähän klippejä tässä. Me ollaan täällä joku tunti ja sit me tullaan hakemaan täältä meidän hostellille. Kyllä. Taksikin töyttä, se näytti peukkuu. Tanskassa on hyvä meininki. No niin. Me ollaan päästy tänne. Kassu koittaa etsiä meille wifiä. Kato Kassu, minkälaisia maalauksia meillä. Joo, mä katoin. Mä menisin näyttää mun videos. Oho. Mut siis tää on ihan huikee tää meidän huone. Tosiaan Luis ja Todd tulee mun ja Kassun kanssa tähän huoneeseen. Päästiin tänne hostellille. Sit tulee ole lit. Tulee ole kyllä kova. Tänne tulee Bentsi, tänne tulee Richit ja kaikki mahdolliset jäbeleissonit. Eli lit. Kyllä, ehdottomasti. Neloshuone? Ei, onks tässä, onks meillä omakin vessa? Ooo, kato. Ja suihku. Suihku ja vessa, missä ne saa valot? Tästä. Tää juostaa jossain juoksumatolle. No, nyt on kyllä säästö, energiasäästö lampu. Nyt on kyllä. Säästöä ehkä vähän liikaa. Joo. Se on aika hyvä tää niinku, me ollaan tällaisessa pienessä talossa, missä on 4 huonetta. Ja näin mä veikkaan, että näihin jokaiseen tulee tietysti ajajia. Niin. Sitten on kunnon bileet tässä kaikki on täällä. Täällä on ankkoja. Ankko? Onko sulla avain? On. Noni. No sorsia. Sinisorsia. Tonauttaa, kato mitä. Ne hukuttaa sen. Toi yks on jäänyt jumi. Sekä ei löytänyt wifiä. Vaikka ei oo wifiä. Jee, yeah. Hei, mä keksin tälle V-logille tarkoituksen. Tää V-logi on kuinka saada Kassupaleen top 10 ja kvalifikoitua tonne Euroopan finaaleihin. Mä tuun coachaa tän V-login aikana Kassun ja teen Kassusta valmiin ajaja huomisiin skaboihin. Kattoo, mä en tiedä miten mä saan kuvattua ne runit, mä kuvaan varmaan kännykällä sitten. Niin saatte nähdä, että miten Kassu suoriutuu sitten. Mutta me saatiin just Lyykseltä ääniviestejä, että ne on siellä parkilla. Tuolta sataa vähän vettä, mä en tiedä näkyy just tosta pisaroita. Ehkä te näette tuossa ikkunassa. Mutta me mennään nyt sinne parkille, koitetaan löytää tästä semmonen vajaa 3 kilsan matka sinne. Ja vähän nälkä olisi käydä ottaa jotain safkaa. Sitten alkaa Kassu Palenin treenaus. No niin, me ollaan Kassu Palenin. Kassu Palenin kanssa saavuttu parkille. Täällä mietitään top 10 laineen. Joo. Siellä toi striittiosuus ja tässä on tämmönen pooli. Mä rupeen nyt coachina. Tänne on rakennettu, eikö se ole flyout? Joo, flybox ihan vaan tätä varten. Ja se on ihan siisti. Joo. Mä rupeen kohta treenaamaan Kassu Paleen, niin mietitään vähän pikku linjoja, miten päästään top 10 joukkoon. Mutta mennään vähän kattelemaan. Katsotaan, jos saadaan jotain klippejäkin teille. Okei, täällä on alkamassa tosi mielenkiintoinen setti. Heti nää tuli nää englantilaiset haastamaan. Lewis Crampton tuli haastaa Kassun Game of Scootiin. Ja siinä on sellainen sääntö, että häviäjä joutuu ottaa kuinkas muutenkaan, niin oluen juoda ykkösellä. Se on tällaista englantilaista. The fuck is how Mary doing right here? Siinä on Terry Price. Yeah, Harry, you're doing a vlog? Yeah. So you're the new Hail Mary Fox? That's right. Yeah? That's right. Nice! Some trampoline jumping. Yeah, kids like that. Yeah. Instead of just trampoline, like, why don't you fill the trampoline with stuff? Oh, like candies or something like that. Yeah. Whatever number of candy it is, so say you put 100 in there, just write a million. Yeah. Terry knows what's going on. Yeah. Or you did videos. Right. Whenever you get a letter, you have to drink a decent amount of beer. Yeah. If you drink a little bit, you're a bit of a pussy. Cheers. And when you lose the game, you have to chug a whole one. Okay.
Eli aina kun saa kirjaimen, pitää ottaa huika ja sitten jos hävii, niin kaikki pitää juo loppuun. Ai ai, Kassulle eka kirjain. Sen, Kassu, sä oot häviänyt 1-0. Mut tässä lähtee. Back in Disaster 3. Oho. Eli peli on 1-1. One for Lewis. Mä en tiedä mikä tää on. Can't play. No satanen sisään peli. Oho. Okei, Lewis. Time to drink already. Okei. Okay. 2-1 Kassulle. So I'm gonna do a heel to judo, but front on. En mä ymmärrä, miten se on temppu tehdä. Yes. 2-2. And later. That looked to me like alcohol. Back in Fiftari. Kakkosen. Okay. Lyikselle. A nose blunt to fake you money. Whoa, okay. Hello, Benji. A front side 270 is double peg. And then downside heel is good. Back in Fiftari stalli, tjekka ne on. I've never actually done that if I'm anywhere in my life. I'm so dead. Do it! Do it! Life tip. The more you drink, the less stuff hurts. If you're over 18. That's right. Jos sä oot 18, sit se on ok. Hei, alaikäiset ei tajua. I'm fucking hooked! I can't do it, I can't. I'm too much of a bitch. 3-3. I want to apologize for being a bitch because I should have tried that, but I'm trying to not die. I've got a contest to win tomorrow, so you know. Okay, let's move. New spot. New spot. Okay, where we are going? Little quad pack is here, and I'm gonna do. A little one, I'll do a judo plant to fake you. On the quad. Fine. I'm fine. They don't ever go. Kassu is winning at the moment. 4-3. What do you think I should do? Suicide. Get it? You should kill yourself. Funny jokes. Cheers, mate. Cheers. Front 270, back 50, front 70 in. And then suck on my dick. Front
Antti, fiftari, frontti 27 peikkiin ja halkkaat tonne väkkiin. Side dual peg, 180 to front side dual peg. Okay. Oliko se lännäskö? Olihan se. Go do it! One more! Pieniä keskustelujen jälkeen 4-4. Muistakaa Pegi 18. Mä voin laittaa 18 tohon. K18. K18. I'm gonna try and set the same trick he just tried to set. Oh, you cheeky cunt! Oma tempo. Luis kävi suolaa kassu. Kaksi yritystä tai tulee tappio. Jos mä en saa tätä, mä oikeesti rupeen itiä. Ja te saatte kommentoida paskakassu, hashtag paskakassu. Se olisi aika kiva. Okei, kassun vika yritys. I'm off the hook! Bar rock fake. Yeah, bar rock, bar fake. So easy. Full count, over the back. Look at it. No, only bar rock and fake. Okay. Not with the bar in. Okay. No! If last time wasn't enough, I'm gonna do bar, rock, bar, fakey, half cam heel into the back. Again! Me varmaan saa kassu kuvattua tosta sun läpi. Maha. Mä kuvan tästä. Mä Kasper kummitus. Kasper the Ghostis. Thank you, Terry. Yeah. Some silly stuff. Silly shit, yeah. He's always making our lives hard, coming up with tricks we don't have names for. Yeah. Princely town of shit! Fuck you, wife! And the game continues. The stakes are high now, it's the last letter. Three heel from board. I can even three heel fly out, bitch. Ai ai ai. Se suolas mut Todd. Now who's shit was, now who's shit. What the fuck? What do you think, Todd? I think it was mediocre, to be honest. Subpar. You disrespect the Mariners, you get disrespect in return, push. Yeah. How did I disrespect you? You said GY is by shit. By showing up to the competition at all. I think everyone wants a bonus try on that one. A bonus one? I think we should get one more try. Bonus. Oh, so close. Game, set and match. Grimsby Town 1, Helsinki FC 0. One. This is on me. Merry Kompruk. Let's get it, cuz. Merry Kompruk. Kompruk. Let's get it. It's a disaster. It's a disaster. What's happening? End the video. Look, I hit that one.
That's not gone well. But both, both are failing like really bad. Like. Okei, Kassu. Homman nimi oli se, että sut pitää saada nyt top 10 parhaan joukkoon ja Euroopan finaaleihin. Joo, siitä niin, se vähän näyttäisi. Täällä on nyt coachi mukana. Niin tota, lähdetäänkö vähän treenaan? Lähdetään. Käykö folla? Follatkaa myös Kassu paljon. Bang, bang. niin tota, käy vähän treenaa. Otetaan vähän parkki haltuun ja suunnitellaan sulle rani. Pistetään Kassu niinku ruotuun ja totta, tehdään gameplani. Kisakuntoa, Kassu Pale. Huono piirtelet esillä ja meloksi. Kassu Pale, Kassu kisakuntoa 2017. Se on se hashtag. Stankkaus on kaikkein tärkein. Kassu, muista coachin sanoma. Hemmi on mun coachi, mä teen mitä vaan se sanoo. Kaikki ruokavalio pitää olla täydellinen. Kyllä. Koska nyt puhutaan kumminkin maailman parhaista ajajista. Joo, sen takia me käytiin äsken kebabilla. Se on parasta urheilijan ruokaa. Se niinku täyttää, siinä on proteiinia. Siinä on kaikki energioit, kaikki. Terveellisiä rasvoja. Monta energiaa, veli. Nyt on Kassulla monta energiaa. Tankkaus on nyt kunnossa, se on nyt hyvä. Tälleen treenipäivälle. Treeni on treeni. Lähetään sun rani rakentaa tosta flyoutista, flyboxista tuolta. Joo. Kyllä mä sanoisin nyt sulle se Supermani. Supermanilla lähetään. Okei. Okay. Kuuntele mikä biisi. Tää on meille. Niin on. Tuleeks copyrightit? Nyt lähetään. No niin, pari push-upia. Okei, se riittää. No niin. Oho, taputukset mukaan. No niin. Sit Supermani. Kyllä. Coachi hyväksyy. Ai hyväksyy. Hyväksyy. Pitäisikö sun tehdä jotain tähän? Vai haluatko tehdä tohon? Smitti. Kolmonen. Smitti kolmonen. Okei. Okay. No, jalkatreenii tänään tuolla hostellilla, niin sit menee kolmonen huomenna skaboissa. Joo, toi on hyvä. Pari tommosta lisää. Ota pari kyykkyä siihen. So, jalkatreeni. Auto helposti. Luis on meidän second coach. Right? Oh, which nice one you place. Want? If you're not scared, back is just dropping. Okay. Vaihtovippi. Hänkkä ylös. Sä oot tehnyt nyt jalkatreeni. Did you see that? Second coach. Did you do it? Yeah. It was good, I saw it, it was really good. Meidän kakkoscoach on aivan pihalla meidän kakkoscoachi. Kohdapiirtelöt on noussut proteiinit päähän. Muistakaa, kaikki on vaarallista. Myös vitamiinit. Jos sä juot liikaa vettä, sä voit kuolla. Liikaa aina liikaa. Niin. Pitää rajat ja kohtuudet. Does this bar rock fakie frontside full cap the bank? Full cap. To bank or over the bank? Over the bank. Okay. Kato, tuu tuolta, wall ride, sit tähän reiliin jotain. Käy kääntyy ja sit tähän ledkiin. Tää vippi lippi. Hiili ulos. Tää on niin stiff. Vippi lippi. Okei, tehdään. Koita. Vippi lippi hiili ulos. Ei käynyt mitään. Mies on kunnossa. Mies on kunnossa. Oh, we need to move. He got it! Kyllä nyt niinku kyllä coachi sanoo kyllä, että tää oli aika hyvä. Mä sanon melkein ykkössiä. Muista tehdä vaan paljon punneruksia yöllä. Hyvä. Ja ruoka ja juoma kuntoon. Juoma on kunnossa, no kebabit on kunnossa, ruoka kaikki on kunnossa. Nähdään huomenna. Tosi. Me nukuttiin vähän pitkään Kassun kanssa. Kassu missasi sen ekan raninsa, mutta nyt me ollaan vihdoin täällä parkilla ja Kassu kerkee vielä se tokan rani. Se on nyt ottamassa tuon lämpöä ja
eilen treenattiin tiukasti, niin, niin kyllä mulla on luotto, että Kassu lentää. Ei se tarvitse kuin yhden runin ja se pääsee finaaleihin. In 3, 2, 1. Kassu Palin, starting things off with a 540. British shredder, managed to drag himself out a bit more. Five o'clock in the evening for his second run. Next 50-50, front seven. Yo! Disaster's it round. There's backboard up the rail. Kaksi V-logia taas. V-logi. Käykää katto Kassun V-logi. Käykää katto Hemmin V-logi. Näin, joo. Tupla V-logi, tuossa linkki tuolle täällä. No. Mutta, Rani, mitä mieltä te olitte? Mitä mieltä Kassu oli? No, ois voinut olla paljon parempi. Se fiftari satanen mä halusin tehdä kolmosen. Se boardi ylös mä halusin tehdä boardi vaihtovipi. Joo. Ja sit, no mä ländäsin kaiken, mä oon siit onnellinen. Okei, okay, oliks me eilisestä treenistä yhtään hyötyä? Oli. Se oli. Eilinen jumppa tanssirattia, se avasi jalan. Joo. Se oli niinku täydellisyyden avain. Kasvoi siis ändös kaikki temput, mikä oli hyvä. 100%. 100%. Why did I not make it? Lewis, because you were like comprokt. Jordan oli siellä ekana. Se sai 93 ja Kassu Palen oli siellä 22. Ja pisteet oli 59. Me ollaan vähän pettyneitä. Niin kova tsemppi oli ja kova treeni. Niin treeni just. Treeni oli. Coach ei ollut suvika. Okei, ei mennyt coachin piikkiin. Mutta tota, kypärä päässä ei näkynyt mitään. Itse asiassa sen mä aina suomalaiset ne aina pistää joku muun syyksi, syyksi. Ne pistetään kypärä. Mun tippu kypärä tälleen, mä oon katsoa tälleen, mä lähden eteenpäin. Top 10 oikeesti pala. Joo. No, mut ei siin mitään, mennään katsoa tota. Jos Rits oli 10, se Rits oli ihan sai. Joo. Yhelle Ranille kerettiin. Mutta tota, mennään katsoa finaaleita ja jatketaan sitten. Okei. Hei, viimeinen päivä. Nyt on kisat ohi, ollaan parkilla. Huikeet kisat on ollut, huikeet iltoja ollut, eilen oli ihan sairas ilta. Kiva tota Tanskan reissu ollut. Ollu ihan vittu hyvä reissu. Ollu kyllä ihan huikee. Pahoittelen, ettei ole hirveästi ollut klippejä. No se Kassu ja Lyhys ja Game of Scoot, se oli ihan hyvä. Ei siinä. Katsotaan, jos me keksitään vielä ottaa jotain klippejä. Me ollaan kyllä aika rikki. Yeah. Henkisesti ja fyysisesti. Tota, ei siinä, jatketaan kohta vielä. Great deduction. So, once again, we have to say that if you are not in the top three, you don't qualify for the best Finnish rider. He's the only Finnish rider. So, yeah. Hei, me ei oli pakko pysähtyä Kassun kanssa. Me löydettiin ihan sairas spotti. Tästä aika lähellä parkkiin. Miten tää edes kuuluu? Mikä tää niinku on? Niinku aaltoja. Tämmösiä niinku betoniaaltoja. Sitten tässä on kaksi reiliä. Täällä. Ja sitten täällä toisella puolella. Mitä tää näkyy? Kai tää näkyy. No tälläsiä. Niin tota, otetaan tästä muutama klippi ehdottomasti. Mä kysyin äsken Hemmiltä, että miten tätä kameraa käytetään. Ja Hemmi sanoi, että en mä oikein itekään tiedä. Ja se on vlogannut täällä koko viikonloppu, niin mä en tiedä. Kai mä osaan käyttää tätä kameraa. Tää vissiin nytkin on päällä. Jos te näette mut nytte, niin tykätkää tästä videosta. Mut jos te ette näe mua, niin mä en osaa itekään käyttää tätä kameraa. Mä haluun tämmösen.
Mä voin vlogaa tälleen täydellä. Hemmi on ruvennut stiisaa. Joo, joo. Oh, se... Shout out mun tanskalaisille homille. Kaikki tuli mestoille. Heti kun Hemmi rupesi sessa. Mistä nyt tuli ihmisiä? Mä en oo valmis ihmisiä. Kato! Sieltä tuli! Siinä oli se spotti. Jatketaan varmaan lentokentältä. Moro moro. No niin, siinä on Pablo sylissä ja ollaan takas Suomessa. Me selvittiin kassu. Mulla on nyt parempi olo kuin aamulla, paljon parempi. Mä rupeen pikkuhiljaa kerää itseä. Joo, sama juttu. Nyt on jo kaikki ihan hyvin. Hyvä reissu oli. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Ja kyllä me saatiin ihan hyvin nyt tänään vielä niitä klippejäkin. Se oli ihan hyvä. Joo, kummankin tota vlogi. Käykää katsoa tosiaan se kassun vlogi tosta linkistä alhaalta. Jos mä en osaa laittaa tähän sitä linkkiä, niin kuvauksessa descriptionista löytyy. Käykää suppaa ja likettäkää kaikki FSMiin. Oh, totta! 10 tonni mennyt rikki. Me vähän puhuttiin, että me tehtäis semmonen 10K-ajovideo. Mutta joo, ei siinä. Tanska oli huikea mesta ja kaikki meni hyvin. Kassu missas vaan yhden runin toiseen kerkesi ja näin poispäin. Hyvä reissu. Joo, todellakin. Yes. Ja kiitos teille, katsotte. Kiitos. Moi moi.